No heipä hei ja tänään olisi taas sikaritestin vuoro ja nyt on tämmönen vähän pienempi Leon Jimenezin vanilja. Tää on suunnilleen tämmönen, olisiko puritos koko, nyt sanoisin 11 senttiä pitkä ehkä ja sentin halkaiselta. Veto on ainakin hyvä, maku on hyvin kylmä maku nimittäin, niin on hyvin vaniljainen niin kuin pitääkin. Tuoksu on hyvin vaniljainen myös. Nyt kokeillaan, että se maistuu. Maku on myös vaniljainen. Hyvin pehmeä. Huulet jää mukavan makeiksi tästä. Näkyykö toi vyö nyt ollenkaan, mutta ihan perus Leon Jimenezin vyö, mutta tää on vaan tämmönen kermanvalkoinen tää nauha tässä, mutta hyvä sikari, ei siinä mitään. Mitähän minä nyt sanoisin tän hinnaksi, tää oli Saksasta tilattu, niin varmaan jonkun, josko euron kappaleet suunnilleen ollut, vähän reilu euron ja rauhassa kun polttelee, niin varmaan vartti parikymmentä minuuttia niin menee tämän kanssa mukavasti. Ja tietysti nyt juotavaakin on, koska en vitti kuivin sun sikariin poltella, niin on jotain juomapuolta ja tällä kertaa sattui mukaan juoma, josta voisi myös tehdä testin samalla. Hartwallin lonkero. Tämmönen musta, eli 7,5-prosenttinen, muka vahvempi versio. Ja aukesan se. Katsotaan, miltä tää sit maistuu. Tää pitäisi olla ihan kunnon tavaraa, eli ihan ginistä tehtyä, niin kuin lonkeron kuuluukin olla. Hartwallin laatuhan voi tietysti luottaa aina. Tää on erittäin giniaromista, tai siis giniään siellä on, joten se maistuu tossa. Ja mun mielestä se on hyvä asia, koska originaalin pitää maistua ginille. Olen myös kuullut ihmisistä, jotka sanoo, että tuot mustaa lonkeroa ei voi juoda, koska se on niin vahva. Alkoholi maistuu siinä liikaa. 7,5%, niin ei se mun mielestä ihan hirveästi ole. Mutta jokaisellahan on tietysti oma maku ja oma mielipide näistä asioista, ettei siitä sovi kiistellä. Paitsi että jos tulee muuten mieleen sellainen asia, että faktoista ei voi kiistellä, makuasioista voi aina kiistellä. Mutta meikäläisiä tää kyllä uppoaa oikein mukavasti. Mukava semmonen pirteä maku. Melkein voisi sanoa, että ehkä aavistuksen kirtsakka, se johtuu siitä tietysti osittain, että Hartwalli laittaa aika hyvin hiilihappoa näihin. Ja taas toisaalta se ginin uras on aika mukava tässä. Kun verrattuna siihen tavalliseen siniseen versioon, niin tää on kyllä parempi mun mielestä. Ja sitten lisäksi onhan tässä se, että tätähän tarvitaan mukavan olon saavuttamiseen saman verran kuin sinistäkin, mutta tästä tulee vaan parempi olla. Näitä kun jonkun 10-15 yhden sillasta tempasee, niin kyllä se on erittäin hilpeä olo. Nyt ei tänään viitti ottaa hirveästi näitä, ehkä tän yhden vaan ja katsoa, jos tekis viskipanaanikoloa vielä tossa, kun huomenna joutuu kans sikaroimaan. Eli ryyppäämään siinä samalla. Olisi tarkoitus lähteä tossa aamutuimaan Tallinnaa päin ajelemaan, meillä on hotelli siellä. Ja sit siellä tietysti kuuluu vanhassa kaupungissa asiaa, niin hyvin syöminen ja aika on varattu tuonne La Casa del Habanoon, niin käydään polttelemassa kuubalaista sikaria siellä. Et en tiedä, omalla kohdalla varmaan joku H. Upmanin Sir Winstoni tai Partagaksen Lusitania niin valikoituu sikariksi. Joku tämmönen vähän isompi ja parempi.
Mutta arvostellaan kohta lisää näitä, kun näitä on enemmän poltettu ja juotu. Tässä vaiheessa vaikuttaa tosi hyvältä. Nyt alkaa olla sikari siinä mallissa, että sitä voisi kohta alkaa arvioimaan tarkemminkin. Täällä istutaan muuten nyt huhtikuisen perjantain koleassa säässä. Kuu on aivan lopussa ja vettä sataa, taitaa olla kyllä räntääkin jopa osittain tuo nyt. Puuliiteris kautta auto katoksessa. Siinä on muuten tunturitiikeri myytävänä. Nosta pois. Sillä pitäisi päästä kyllä kohtalaisen hyvää kyytiä. Siellä on Malossin 75 kuutioinen silinteri. Niin. Siinä on lumilinkoista pois. Se ei ole kyllä nyt myytävää, mutta kaikkihan on myytävää, jos innoista. Siellä on Volvo S80. Se on kyllä kaupan dieselikone D5. Vuosimalli 04 ajettu 331 000. Nosta pois. Ja oikeesti se on kaupan. Kyllä se joutaa nyt. Koska tuolla on toinenkin auto. Se ei nyt oikein näe, mutta siellä on kans dieselipolua. Niin tuo joutaa kyllä. Mutta ei vielä tänään, koska huomenna sillä pitää päästä Viroon. Mutta palatakseni tähän sikariin. Sanoisin siitä kernaasti näin. Että maku on edelleen hyvin mieto, mukava, vaniljainen, makea. Huulet on hyvin vaniljaiset ja makeanmakuiset. Itse asiassa tästä tulee vähän mieleen, kun polttelisi Al Caponen sitä, mikä se nyt on, se sweetsia, joka on muka konjakkiin dipattu. Niin tästä jää huulet mukavan makeaksi samalla tavalla. Tämä on kyllä tosi hyvä sikari, mutta jotain ihan pientä miinustakin löytyy. Tämä on, no tietysti osasyyhän on polttajan aina, että tämä menee jossain vaiheessa aika kitkeräksi, mutta se nyt voi johtua siitä, että on vähän turhan nopeasti polttanut. Mutta vaikka hitaamminkin kokeilin, niin välillä on sellaista pientä kitkeryyttä havaittavissa, mutta ei taas joka himasuvetta. Mutta vähän semmoinen, tietysti yksilöissä saattaa olla eroja. Mutta sitten tätä tarvii kyllä kehua siinä mielessä ainakin rajusti, että tämähän on, tämä on valmiiksi leikattu. Tämä on kaikin puolin oikeastaan niin kuin nämä halpis markettisikarit, pikkusikarit, paitsi tämä on vähän isompi. Mutta tämä on tehty myös lyhyestä sisustasta, eli ei ole täyspitkää lehteä koko sikarin mitalta, vaan siellä on sitä mujua sisällä. Tämä on koneellisesti tehty. Niin tämä on kyllä laadukas tuote. Tässä tuhka pysyy kauan. Se nyt ei näkynyt tässä videolla, mutta silloin kun me aloitin tämän, niin kerkesi varmaan 4-senttiseksi suunnilleen, 3-4-senttiseksi tuo tuhka ennen kuin se tippui. Et se on ihan hyvä suoritus tämmöiselle konekääritylle shortfilleri-sikarille. Kun taas sitten käsin tehdyt pitkästä sisustasta, niin longfilleri-sikarit, niin niissähän on se, että mitä pitempi tuhka, niin sen taitavampi kääriä on ollut asialla. Mutta kyllähän tämä ansaitsee silti 10, jos on maksimi, niin mitäs minä nyt antaisin sitten? Kyllä tämä siellä 7 tienoilla on. 7, annetaan 7 tälleen. Että kyllä ihan jees. Tässä ei paljon nyt irtoa sitten mitään varsinaisia sikarin omia aromeita muuta kuin se, että se sauvaa ja maistuu sauvulla, kun toi vanilja peittää aika tehokkaasti, mikä tietysti tässä tapauksessa on tarkoituskin. Mutta että tämä aromatisointi on onnistunut tässä tapauksessa mun mielestä tosi hyvin, koska joskus kun on polttanut jotakin niin sanottuja vaniljasikareita, joita saa marketista, niin vaikka kuin lukee vanilla siinä paketissa, niin ei se nyt välttämättä maistuu just vaniljalla, ainakaan niin paljon kuin tämä, eikä sellaiset makealta, että siinä mielessä tämä on kyllä parempi. Ei nekään huonoa tietysti on ne, mitä äsken mainitsin, ne markettisikarit, mutta siinä on vaan se, että jokaisen on se oma maku ja jokainen tykkää mistä tykkää, mutta kyllä minä tällaista ainakin suosittelen kaikille, esimerkiksi teikäläiselle. Ja mistä näet sitten saa hankittua? En ole varma, saako Suomesta mistään välttämättä, mutta ainakin Tallinnassa on sigarimaja siinä vanhassa kaupungissa, niin sieltä on saanut Leo Jimenezia. Jos niillä ei ole suoraan tätä, niin
ihan varmasti saa tilattua. Esimerkiksi jos tiedät, että olet lähdössä Tallinnaan jossakin vaiheessa, sanotaan vaikka, että siihen on pitempi aika kuin pari viikkoa, tai sanotaan, että vähintään pari viikkoa, niin kannattaa laittaa niille sähköpostiin, niin ne tilaa ja se kerkee tulemaan niille. Ja sitten mistä itse olen näitä hommannut, niin ihan Saksasta CV-sivuilta. Linkki on tossa. Mä en sinne tähän näy, mutta siellä näytön sillä puolella näkyy paremmin, niin minä laitan linkin siihen. Tai ainakin osoitteen. Sieltä saa tilata sitten ja näin päin. Itse olen varmaan tässä nyt toukokuun alkupuolella tilaamassa. Niin, nyt on muuten tosiaan perjantai. Perjantai aivan tässä huhtikuun lopussa, niin keli on mitä mainioin, kuten äsken jo näytin, räntää sataa ja jos sää jatkuu samaan malliin, mulla alkaa nimittäin tasan kuukauden päästä perjantaina, niin kesäloma ja mulla on myös synttärit silloin, täytän tasan vuoden enemmän kuin vuostakaperin, niin jos sama meno jatkuu, niin meikälään pääsee kesälomalla hiihtämään. Mutta ei mitään ja lonkerolle antaisin sitten, kyllä tää ansaitsee täyden kympin. Tää on ihan lonkeroitten aateli, siis tässä on makua ja luonnetta ja tässä on myös voimaa. Kiitos.